Oi. Tää ovella. Saitilla vissiin 2 sätkää. No! Sortti. Mä otan Niklas-lehtiä. Hyi helvetti, Joona! Selvitä. Miten sä näet sun crosshairit tästä? Taka! Okei. Pikalle lovi. Miko, onko sä... No. Pelaatko sä? Vai Spectre? Nyt läpi. Levittää koko tiimi. Sieltä, bokseen. Ei. Nyt mennään taas pelaamaan mukavempaa, kun ei oo vihot tällaisia ylimielisiä homoja. Joo. Ei se tuu. Jongi ei tunne. On tärkeämpää grindata kynäriä. Mä sain muuten ränkin ehkä. Mirokään. Älä vittu kuuntele sen Villen diileen. Well. Ei vittu. Ei en hyväksy. Joo, paha. Ville! Kyllä sä voisit nyt... No! Kuuluuko? Vittu paumani Joni vittu tuolle sotaan! Kikä vittu tänne vittu! Onko vittu vaikea Älä vie. Älä vie! Pidä vittu sä turpaskin vittu vamma! Saa. Jonni et vie. Tosta hyvästä et vie. Server modelle! Pelaajassa! Load Ai et. paper. Clip farming final boss. Lähti toiseen kanavaan ja hetkeksi aikaa. Sä tuot sen vitun pelin jälkeen sen mulle! Mitä teet asialle? jälkeen mulle slay. Häh? Pasi! Juusokin kuulemma ruukkaa viikonloput ja päivät, eikö? Arkipäivät. No joo, se on kyllä aika totta. Se on sinua ja teitä. Pasi tuu tappele. Yllätys. Pasi vois tulla 1v1. Pasi vois tulla 1v1 tee Juuso. Missä? Ihan meina vaan. Ihan missä vaan. We want gamer soup. Vittu tapai! Me want gamer soup. We want gamer soup. 8.30. Oikein vessa. Moro. Me want greatest. Me want greatest. We want gamer soup. Niin sä vedät, bingo. Heitän katolle mikroon. Joo. Vittu en laittaa jotenkin. Shut up, stupid Arabian monkey! Mitä vittu? Ei se ole. Oppi. Jätkäykö Tää vittu on nyt kyllä burgeroi. Ei vittu burgeroi. Kuka tiimilähti näin passi? Mitä? Eikä, mitä vittua? Aivan mahtavaa työtä. Vaihda punalia. Mitä sä selität? Koska seuraava helvetin Niinku Siitä niin. Eissi! Nice! Mitä vittu vaan? Aalla plättää. Karke näkyy jalka. Mitä ne myy? Mitä? Mitä vi?
Siitä vaan! Kaaosta. Hyvä oli se. Mit? Joona Venäjä.